Ystävien Eskarin digiopetusmateriaalin aloitusnäkymästä pääset navigoimaan Eskarin harjoituskirjan jaksoihin liittyviin tehtäviin sekä kaikkiin Eskarin lauluihin ja videoihin. Jakson aloitusaukeamalla on iso, koko aukeaman kokoinen jaksokuva, jota on helppo tutkia digiopetusmateriaalin kautta yhdessä. Monilukutaitoa harjoitellaan suuren aukeamakuvan avulla heti alusta alkaen. Kuvaa voi suurentaa ja tutkia sen yksityiskohtia tarkemmin. Sivupalkin saa piiloon rastista klikkaamalla, jotta se ei häiritse kuvan tutkimista. Jaksoon liittyvät tarinat voi kuunnella ääneen luettuina. Tarinoiden ja kuvien aiheet ovat lähtöisin lasten maailmasta. Lukijana toimii näyttelijä Ella Pyhältö. Kepin, kiven, otan nämä mukaan kotiin. Tarinan voi kuunnella joko taukomerkkien kanssa tai ilman. Taukojen kohdalla vastataan joko yksin tai yhdessä tarinaan liittyviin kysymyksiin. Kumpi sinusta on mukavampaa? Päästä nopeasti määränpäähän? Jaksokuvaan liittyvissä kuvatehtävissä eskarilaiset pääsevät tutkimaan kuvaa tarkasti. Kivi. Jakson aloitussivulla olevan lorun voi myös kuunnella ääneen luettuna. Apua mikä neuvoksi? Mikä havua auttaisi? Harjoittele. Kohdasta löytyy harjoituskirjan jokaiselle jakson sivulle liittyviä harjoituksia. Kielellisten taitojen tehtävissä laastari. Harjoitellaan tunnistamaan kirjainta ja äännettä, jotka ovat aiheena harjoituskirjan sivulla. Tehtäviä on tarkoitus käydä läpi opettajan johdolla yhdessä. Kun eskarilaiset ovat oppineet tehtävän toiminnan, myöhemmin niitä voi käyttää myös pistetyöskentelyssä. Tehtävät eivät toistu aina samanlaisina, sillä kone arpoo esimerkiksi kuvat ja sanat joka peli kerralle. Jokaiseen kirjaimeen on myös siihen liittyvä äännevideo. Videossa opetetaan uusi äänne ja katsotaan, miltä suu näyttää, kun sanotaan äännettä. Leuka laskee kevyesti kohti rintakehää, suu on auki, kieli on ylähampaiden takana. Kirjaimen piirtämisen harjoittelun tueksi on väsymätön kynäanimaatio. Se on kätevä apu, kun harjoitellaan kirjaimen piirtämistä. Animaatio auttaa oikeiden piirtämissuuntien löytymisessä ja vahvistamisessa. Sivupalkin valikosta voi säätää kirjaimen piirtämisnopeutta ja valita viivaston tilalle laatikon. Matemaattisten taitojen tehtävät alkavat aina nopean nimeämisen tehtävällä. Loput matemaattiset tehtävät liittyvät jakson aikana opeteltujen matemaattisten asioiden harjoitteluun innostavalla, pelillisellä tavalla. Myös numeromerkkien piirtämisen avuksi on väsymätön kynäanimaatiot. Muiden kokonaisuuksien kohdalla sisällöt vaihtelevat aiheiden mukaan. Niihin on mukana esimerkiksi tutkimus- tai tunne- ja vuorovaikutustaitovideoita, joissa esiintyy eskarilaisia. Syvenny-kohdan tehtävä liittyy harjoituskirjan jakson viimeisen sivun tehtävään. Se on erilainen joka jaksossa, ja sen avulla kerrotaan jakson aikana opittua asiaa. Toimi-kohdassa on ensimmäisenä keijun kiepautus taukojumppatehtävä. Sen voi ottaa sopivassa kohdassa työskentelyä, kun tarvitaan pientä taukoa ja virkistystä. Äänenkäyttökorttien avulla ohjataan äänitasoa työskentelyn aikana. Kortista löytyy myös ajastin kello. Laula-kohdassa on aina näkyvissä kaikki ystävien Eskarin laulut. Aamujumppalaulusta löytyy myös laululeikkivideo. Laulua voi laulaa myös karaokeena valitsemalla instrumentaalisäästyksen soimaan alareunan painikkeesta. Etusivun lauluvalikon kautta voi lauluja soittaa myös toistuen tai jatkuvana, järjestyksessä tai sekoitettuna, esimerkiksi työskentelyn taustalla. Sivupalkin rutiinit-kohdasta löytyy monta hyödyllistä työkalua työskentelyn tueksi tai lomaan. Eskaripäivän voi aloittaa kalenterikohdasta täydentämällä yhdessä muun muassa päivämäärän, viikonpäivän ja päivän säätilan.
miltä tuntuu, tehtävän avulla voidaan pohtia yhdessä ryhmän tunnetiloja. Rauhoittuminen. Kohdan avulla onnistuvat pienet taukohetket, vaikkapa päivän päätteeksi, valmiiksi äänitettyjen tehtävien avulla. Ajanottokello. Auttaa, kun tehtävien tekemiseen on rajattu aika. Tutki ja äänestä -työkalun avulla voidaan tutkia ryhmän mielipiteitä tai äänestää yhdessä sovittavasta asiasta, vaikkapa liikuntasalissa leikittävästä leikistä. Digiopetusmateriaalin alareunasta löytyvät vielä Ystävien Eskarin harjoituskirjan tehtävien ratkaisut opettajan avuksi. Myös harjoituskirjan pelisivujen peliohjevideot voi katsoa digiopetusmateriaalin kautta ennen pelaamisen aloittamista. Sinä ehdit ekana. Sanoma Proon maksuttomalla Arttu-sovelluksella peliohjevideot voi katsoa myös kotona. Arttu-sovelluksella voi myös kuunnella Eskarin ihanat laulut ja lorut sekä katsoa kirjain- ja numeroanimaatiot harjoittelun tueksi joko puhelimella tai tabletilla.